Saitko tästä Vammalan lukiosta hyvät eväät? Sain hyvät eväät ja olisin saanut vielä paremmat, jos olisin halunnut. Eli fysiikan ja kemian opiskelu jäi lukiossa vähälle, kun keskityin salibändiin ja psykologiaan. Mutta opettajapuolelle se on sitten tuonut tukea ja harrastustoimintaa jatkanut ja auttanut opinnoissa jaksamista. Minkälaisia mielikuvia ja muistoja sinulla on Vammalan lukiosta? No siinä mielessä positiivisia muistoja, että Vammala kun on niin pieni paikka, niin täällä kaikki tunsi toisensa ja tosi hyviä ystäviä. Tietysti kun tunnen lapsesta asti ja opettajista varsinkin, kun kaikki tunsi etunimeltä ja opettajat oli tosi mukavia. Ja muutenkin tosi hyvät eväät saanut sitten yliopistoon, että kun yliopistossa tietysti täytyy vähän vaikeampia asioita opiskella, niin se on jotenkin hienoa, että täällä sai tosi hyvän pohjan siihen. No, minkälaisia muistikuvia sinulla on tästä Vammalan lukiosta? Oikein hyviä, että tosi mukavia muistoja. Kannusti opiskelemaan, semmoinen aineiden kirjo ja mielenkiintoiset oppiaineet. Niitä kyllä muistelen lämmöllä. No nyt kun sä jälkeenpäin katsot Vammalan lukioon, niin minkälaisena lukiona näet Vammalan lukion? Tämä on ehkä hyvä kysyä just nyt, kun on nähnyt tai kuullut millaista muualla. Minusta on toisaalta Vammalan lukiossa yhdistyy sinänsä, että se, on niin kuin, se ei ole liian pieni eikä se ole liian iso. Että siellä on toisaalta semmoinen, että sä tunnet opettajat, sä tunnet niin kuin muut opiskelijat. Että se on sellainen, niin kuin, siellä on, se on hyvin monipuolinen sinänsä. Että se on toisaalta yhdistyy sellainen tuttuus, toisaalta taas se on, että sä niin kuin tiedät minne mennä. Mutta toisaalta taas on niin kuin sitä monipuolista ja valinnanvaraa esimerkiksi aineissa, mitä haluaa opiskella. No minkälaiset eväät sait Vammalan lukiosta? Mä oon tykännyt ja Vammalahan on mulle todella niin kuin läheinen ja rakaskin paikka. Et mä oon pitänyt Vammalan lukiosta, että niin kuin tässä edelläkin on jo tullut, että on ollut sopivan iso, mutta ei sitten kuitenkaan, että ei missään tapauksessa liian pieni. Täällä on ollut laaja kurssi, tarjoti hyvät valikoimat kursseja, mukavat opettajat ja mukava se opiskelijayhteisö ja myös niin kuin ehkä vapaus toteuttaa itseensä, että mä oon ihan pitänyt kyllä Vammalan lukiosta. No minkälaisia eväitä sinä sait Vammalan lukiosta? Tietenkin hyvät pohjatiedot ja taidot ja hyvän rutiinin. Sellainen, että kyllähän on aika hyvä jatkuma siirtyä tuonne yliopistoon sitten ihan Vammalan lukiosta, että kyllä mä ainakin sain hyvät eväät ja valmiudet täältä mielestäni. Mitä tarkoittaa tällä hyvät rutiinit? No lukurutiinit ja se, että tekee hommia.